Mitäs huora? Hei, sähän teet pitkän lenkin. Mä oon vittu. Mä oon suorastaan ylpeä susta. Kai sä varmasti muistit sen kärpäsen. Joo, muist. Sua taitaa vähän hermostuttaa. Haista sinä muruspaska. Salla on viisas nainen. Ei se sua halua. Pois, pois! Pahan ilmalintu! Pois, pois! Pois! No Salla. Oletko Salla? Olen. Tässä. Perhälän perseen reikä. Te Salla ja Ismo annatte meille kaikille toivoa antaessanne toisillenne Ismo Kalervo Laitelan edessä ja Jumalan läsnä ollessa. Kysyn sinulta, Ismo Kalervo Laitela, tahdotko ja rakastella tämän seurakunnan läsnä ollessa? Tahdon. Kysyn sinulta, Salla, tahdotko seurakunnan läsnä ollessa? Tahdon. Salla, minä ossin sinua. Ja haluan kärpästä. Minä nain sinua, Ismo. Haluan lohdutusta. Täten julistan teidät aviopuolisoiksi. Mä haluan raiskata Sepon. Arvoisa hääväki, nyt olisi aika paskaa. Olkaa hyvät. Turpo kiinni. Tuskin maltan on Kusettaa koiraanikaan. Huora. Ajattelin just sama. Johtuu varmaan siitä Perkeleestä. mitä se Salla suihkutti. Mun auto on kadonnut. Jos mä en näe mun autoa siinä, minne mä sen Saanko nästi jätin, seuraavan? niin miten mä vois olla varma? Hiljaa! Se on laulu. Mitäs nyt vaan unohdettais meidän paskat ja käytäis vähän pyörähtää tanssilattia. Kämpäs oli pano seuraa. Kuule Eero. Mun auto on BMW. Jumaliste! Sarjaa! Ei oikein hyvä hetki sen olla yksin. Kerro mulle ihan siis selkeällä suomen kielellä, että missä Mun auto on.